Minä olen eläinlääkäri Maarit Lindberg, toimin Järvenpään Evidensiassa. Sieltivauva Mändi tuli meille reilu viikko sitten, eli se on nyt 9 viikkoa ja hyvin unelias tällä hetkellä. Ehkä onneksi näin. Mändi on täältä Järvenpäästä kotoisin ja on minun oma pieni projektini tällä hetkellä. Sieltikoiriin päädyin sen takia, että itse asiassa hyvä ystäväni hankki 7 vuotta sitten Sheltin Ruotsista ja ihastuin siihen niin kovasti, että päädyin hankkimaan sitten fiksi Sheltin myös Ruotsista ja sitten jatketaan tätä Shelttimatkaa nyt sitten. Parasta mun työssä on eläimet ja ihmiset ja se työn vaihtelevuus ja haasteellisuus ja se, että mikään työpäivä ei koskaan ole samanlainen. Aina tulee uutta vastaan ja voi oppia uutta. Eläinlääkärin ja koiran omistamisen tietysti etu on se, että pystyy toki hoitamaan omia koiriansa itse aika pitkälle. Ja myös se, että pystyy ymmärtämään hyvin, miten tärkeitä nämä lemmikit ja eläimet on omistajilleen. Ne on meidän perheenjäseniä ja me pidetään niistä kovin paljon ja niistä pidetään hyvää huolta. Oman eläimen omistaminen auttaa minua mielestäni eläinlääkärinä. Siinäkin niin kuin eläinlääkärin työssä pystyn hyvin ymmärtämään omistajien ilon ja surun, tietysti riippuen siitä, mitä hoitotilanteessa tapahtuu ja keskustella omistajan kanssa asioista. Eläinlääkärit kutsuu eksoottisiksi eläimiksi kaikkia muita paitsi koiria ja kissoja ja hevosia ja lehmiä. Eli olen hoitanut kyllä näistä eläimistä kania ja marsuja siis tosiaan jonnin verran. Sitten jyrsijöistä näitä pieniä hamstereita, hiiriä, rottia, kilpikonnia ja paria undulaattiakin. Eläinlääkärin työssä ehdottomasti palkitsevinta on tyytyväiset asiakkaat ja onnelliset eläimet. Ja ehkä lempitoimenpiteeni on keisarin leikkaus, jolloin jos kaikki menee hyvin, niin saadaan katras kauniita vinkuvia pentuja. Tyytyväinen omistaja.